Semmosta tuli just töistä, niin kerkesi näkemään vähän tämmöstä Black Friday-juttuja. Joo, semmosta. Oli just tästä bensa-asemalla, jätin auton tähän tankille suoraan, mutta pääseeköhän tätä vittu mistään pois, kun puhelin kai tuu tossa pysymään varmaan, mutta ei se mitään. Oli hieno, kerkesin nähdä vähän ilotulitusta. Kuva vähän huononee, mutta ei se mitään.